Menolippu on annettu 2 kuolemaan tuomitulle hehkuvassa teräsarkussa. Suora hyökkäys saksalaista patteria vastaan ei ole taktiikkaa. Se on pitkälle viety itsetuhon muoto. Sillä aikaa kun esikunnat piirtävät kauniita nuolia karttoihinsa, ajaja-mekaanikko rykii mustaa öljyistä limaa vaunun pohjalevylle ja vaununjohtaja repii sulavia sähköjohtoja paljain käsin, polttaen ihonsa lihalle asti. Mihin ihmisen psyyke pystyy sekuntia ennen tuhoa? Tämän teurastuksen loppu kätkee sisäänsä selviytymisen kauheimman salaisuuden. Elokuu 1942. Rzewin mutka jauhaa ihmismassaa jättimäisen teollisen liukuhiinan monotonisuudella. Kukkulat toimivat täällä antiikin tragedian kulisseina, joissa yleisönä ovat saksalaisten konekiväärimiehistöt ja näyttelijät on tuomittu kuolemaan jo ennen esiripun nousua. Maa nousee jatkuvasti mustina pylväinä raskaiden granaattien räjähdyksistä. Ilma on sakeana trotyylin katkusta ja hienoksi jauhautuneesta mudasta. Tämän tykistöhelvetin keskipisteessä seisoo kevyt T-70 panssarivaunu. 9 tonnia niitattua terästä ja ahtautta. Vaunun sisällä lämpötila on noussut yli 40 asteen. Henkeä ahdistaa. Häkä puree silmiä ja laskeutuu katkerana kuivuneille huulille. Luutnantti Nikolai Iljin ottaa taistelutehtävän vastaan suoraan eetteristä, jota rätinä ja putoavien granaattien ulvonta repivät. Selviytymisen matematiikka tällä linjalla on yksinkertaista ja täysin armotonta. 2 rykmenttiä uupunutta neuvostojalkaväkeä on joutunut tiukkaan mottiin. Rengas kiristyy minuutti minuutilta. Mahdollisuuksia suunniteltuun läpimurtoon ei ole. Hyökkäyksen iskukyky on supistunut 1 kevyen vaunun varaan. Näiden vaunujen perusajatuksena oli tukea jalkaväen ketjuja liikkuvasti, mutta nyt ohut panssari heitetään suoraan linnoitetun linjan läpimurron pätsiin. Se on yhdensuuntainen matka. Sota ei tunne tunteita. Sankarillisuus tällä maalla ei ole huutoja ja lippuja, vaan mahdotonta tehtävää suorittavien ammattilaisten kuivaa automatismia. Taistelutila muistuttaa enemmän 2 hengen teräsarkkua. Metalli hehkuu kuumana. Jokaista liikettä säistää terävä kalske ja iskut tykin peräkappaleen teräviin kulmiin. Sirpaleet piiskaavat panssaria ulkopuolelta. Ääni muistuttaa tiheitä moukarin iskuja tyhjään ämpäriin. 15-millinen panssari ei jätä harhakuvia turvallisuudesta. Saksalaiset panssarintorjuntatykit lävistävät tällaiset levyt rutiininomaisesti 500 metristä. Muutaman kilon painoinen teräsmöykki muuttaa miehistön veriseksi pölyksi sekunnin murto-osassa. Standarditaktiikka, varovainen lähestyminen tulittaen, tarkoittaisi vaunun välitöntä palamista. Luutnantti Iljin on kutsumukseltaan matemaatikko. Hän ei usko sokeaan onneen. Hän uskoo ratojen kylmään laskelmointiin keskellä tuulta. Hänen päässään muodostuu yhtälö, jossa on monta tuntematonta ja jonka tärkeimmät muuttujat ovat vaunun huippunopeus, maaston vaikea muoto ja vihollisen suuntaajien reaktioaika. Väsymys kerääntyy lyijyn raskaana lihaksiin. Pelon mekaniikka toimii pettämättömästi. Ensin keho jähmettyy, sitten alkukantainen vaisto vaatii pelastautumaan, pakottaen lihakset kivuliaisiin kramppeihin. Mutta Iljin nujertaa fysiologian kylmällä järjellä. Hän tietää tarkalleen vaununsa mitat, jokaisen granaatin painon ja ammusvaraston tiukat rajat. Yhtälöstä on vain yksi ulospääsy: etäisyyden nollaaminen. Kutsmin! Iljin huutaa kurkkumikrofoniin, peittäen läheisen räjähdyksen jyrinän. Ajaja-mekaanikko, synkkä mies, jonka syviin ryppyihin voiteluöljy on pinttynyt, pitää käsiään kuoleman otteella ohjausvivuissa. Hänen kasvonsa ovat äärimmäisen jännityksen kouristamat. Kuuntelen, luutnantti, Kutsmin rähisee ja sylkäisee pahanmakuista sylkeä. Tehtävä on murtaa käytävä jalkaväelle, suoraan keskeltä läpi. Ne polttavat meidät, luutnantti. Tuolla kukkulalla on patteri. Ajajan äänessä ei ole paniikkia. Se on vain kuiva tosiasian toteaminen väistämättömän edessä. Polttavat, jos pysähdymme. Iljin kuittaa tylysti. Etäisyys nollaan. Tykkien iholle. Vain nopeudella on väliä. Pelko on kadonnut aikoja sitten.
Jäljellä on vain soiva tyhjyys sisällä ja reflekseiksi muuttuneet tarkat liikkeet. Miehistö toimii kuin yksi biologinen mekanismi, joka on pultattu kiinni teräskuoreen. Taistelutilan hehkuva uuni sulattaa ihmisluonteet, pyyhkii pois persoonallisuudet ja jättää jäljelle vain taistelutoiminnot. Räjähdysten jylinä voimistuu moninkertaiseksi. Seuraava granaatti osuu 10 metrin päähän kyljestä. Vaunu vavahtaa koko rungollaan. Paineaalto iskee tärykalvoihin jopa paksujen panssarilakkien läpi. Korvien soinnista tulee jatkuva, uuvuttava taustaääni. Iljin painaa kasvonsa tiukasti kylmää triplex-lasia vasten. Tähystysraut tukkeutuvat hetkessä pölystä. Pistävä hiki valuu silmiin ja kirvelee sarveiskalvoja. Näkyvyys on lähes nolla. Edessä on yhtenäinen, katkeamaton tuliseinä. Sota on raskasta ja likaista työtä, jossa jokainen väärä päätös maksetaan välittömästi verellä. Luutnantti arvioi etäisyyttä vihollisen asemiin. 1200 metriä räjähdysten runtelemaa peltoa. Jokainen sekunti avoimessa maastossa kasvattaa suoran osuman todennäköisyyttä geometrisessä suhteessa. 9 tonnia metallia odottaa jännittyneenä käskyä. Moottori karjuu tyhjäkäynnillä kuluttaen ahneesti kallista happea ahtaasta taistelutilasta. Kuzmin puristaa ohjausvipuja niin, että rystyset valkeavat. Selkälihakset ovat jännittyneet äärimmilleen. Miehistön fysiologia on täysin alistettu yhdelle tavoitteelle: puristaa koneesta ulos mahdoton maksimiteho. Ihmiskeho käy täällä ylikierroksilla. Sydän hakkaa konekiväärin tahdissa, pumpaten suoniin adrenaliinista sakeaa koktailia. Iljen tarkistaa ammusvaraston käsikopelolla. 10 granaatit ovat tiukasti telineissään. Hylsyjen kylmä metalli viilentää hieman vaununjohtajan palaneita sormia. Tykin kaliiberi on 45 millimetriä. Kevyitä ammuksia raskasta kruppterästä vastaan. Jotta ne tekisivät ratkaisevaa tuhoa, on iskettävä aivan lähietäisyydeltä. Vaihde silmään, vaununjohtaja komentaa. Teräksisten hammasrattaiden kalske. Moottori tukehtuu karjuntaan ja syöksee paksun pilven sinistä savua. Telaketjut narskuvat ja pureutuvat aggressiivisesti kuoppaiseen maahan. Vaunu ampaisee liikkeelle rajulla nykäisyllä. Alkaa helvetillinen tärinä vaurin kiihtyessä. Iljinin pää panssarilakissa kopsahtaa tykin peräkappaleen kovaan metalliin. Silmissä välähtää punaisia kipinöitä, mutta kädet pitävät itsepäisesti kiinni suuntauskoneistosta. Kipu yksinkertaisesti sivuutetaan. Vaunu kiihtyy nopeasti syöksyen kohti lähestyvää katastrofia. Räjähdysverho edessä rauttuu hitaasti, paljastaen tykistön runtelemat rinteet. Taistelukentän arkkitehtuuri ei jätä muita vaihtoehtoja. Tuolla edessä alkaa kuollut kulma. Kuollut kulma ei lupaa pelastusta. Se tarjoaa vain lyhyen lykkäyksen tuomiolle. T-70 syöksyy ulos tykistön runtelemasta vallista 2 moottorin tuskallisen ulvonnan saattelemana. 9 tonnia niitattua terästä iskeytyy tykistön muokkaamaan maahan. Jousitus ottaa vastaan rajun iskun, vääntösauvat vaikeroivat siirtäen kineettisen energian suoraan panssarimiesten selkärankoihin. Telojan alta sinkoutuva raskas savimöykky iskeytyy kumisevasti etupanssariin. Kuoleman juoksu alkaa. Selviytyminen avoimessa maastossa on raakaa fysiikkaa kerrottuna lihaskestävyyden äärirajoilla. Nopeus on ainoa luotettava panssari. 2 automoottoria, joiden yhteisteho on 140 hevosvoimaa, käyvät detonaation rajalla. Kiehuvan moottoriöljyn haju sekoittuu matalaoktaanisen bensiinin paksuihin, tukahduttaviin höyryihin. Ahtaassa taistelutilassa vallitsee sietämätön palaneen kytkimen ja sarka-asuihin pinttyneen hien löyhkä. Ilmanvaihto ei pysy perässä. Henkeä on vedettävä lyhyin, ahnein vedoin, suodattaen hehkuvaa ilmaa yhteen puristettujen hampaiden välistä. Vasempaan, vasempaan notkoon! Luutnantti Iljinin ääni särkyy rähinäksi kurkkumikrofoneissa. Pidän! Kuzmin karjuu matalasti, nojaten koko painollaan jäykkiin ohjausvipuihin. Kevyen vaunun ohjaaminen vaikeassa maastossa vaatii valtavia fyysisiä voimia. Ajaja mekaanikko raataa kuin kaleeri-orja uppoavan laivan ruumassa. Jokainen vaihteen vaihto,
Jokainen vivun nykäisy on voimain koitos tottelematonta metallia vastaan. Kuzminin kädet ovat verillä kovista kahvoista. Märkä asepuku on liimautunut kiinni selkään. Vaunua paiskoo rajusti puolelta toiselle. Vaunun pieni koko toimii nyt miehistön eduksi. Korkeutta on härintuskin 2 metriä. Se on pikkuruinen maali saksalaisille panssarintorjuntatykeille, mutta 30 kilometrin tuntinopeudella kuoppaisella pellolla tämä maali muuttuu arvaamattomasti hyppiväksi kohteeksi. Ympärillä kiehuu alkukantainen kaos. Raskaiden granaattien harhalaukaukset putoilevat viuhkana, nostattaen mustan mullan ja kivimurskan suihkuja 10 metrien päässä ohuista kyljistä. Sirpaleet kimpoilevat vinkuen tornista, jättäen syviä raapimia maaliin. Iljin ei katso räjähdyksiä. Hänen katseensa on naalattu kapeaan tähystysrakoon. Hän lukee taistelukenttää kuin monimutkaista matemaattista matriisia, jossa jokainen kuoppa ja jokainen maaston muoto on muuttuja selviytymisyhtälössä. Suora liike tällä linjalla tarkoittaa 100% kuolemaa. Vihollisen tykkimiehet ottavat jo tarkkaa ennakkoa. Hidasta, kuoppa edessä, luutnantti komentaa terävästi laskien ajoreittiä. Näen, väistän oikealle. Kuzmin kiskaisee oikeasta vivusta ja polkaisee samalla kytkimen pohjaan. Vaunu lähtee korvia huumaavassa kalskeessa sladiin. Oikea tela lukittuu, vasen jatkaa raivoisaa repimistä kääntäen monen tonnin ruumon lähes paikallaan. Monimetrinen tykistön räjähdys nousee juuri siinä, missä vaunun olisi pitänyt olla sekunnin murto-osa sitten. Maa tärisee. Paineaalto iskee panssariin saaden jokaisen niitin värisemään. Taistelutilassa teräs soi kumisevasti. Iljin lyö olkapäänsä kovaan tykin perään, mutta ei edes huomaa sitä. Adrenaliini nujartaa fyysisen kivun täysin. Valmistautuminen läpimurtoon muuttuu uuvuttavaksi raatamiseksi ihmisvoimien äärirajoilla. Hermopaine kätketään huolellisesti sisäisen puhelaitteen lyhyisiin, katkonaisiin lauseisiin. Ei turhia sanoja, ei tunteita. Vain koordinaatteja, suuntia ja välitöntä toimintaa. Edessä nousee loiva kukkulan harjanne. Sen takana neuvostojalkaväki painautuu maahan tiiviissä rivissä. Kohtaamispiste. T-70 on lävistettävä tämä linja ja vedettävä uupuneet pataljoonat perässään. Moottorit karjuvat tukehtuen äärimmäiseen ylikuormitukseen. Telojen alta lentää hehkuvia kipinöitä ja mullan riekaleita. Kuzmin heittää vaunun uuteen jyrkkään kaarrokseen väistäen granaatinheitin keskitystä. Tasapainoaisti sekoaa jatkuvasta tärinästä ja äkillisistä suunnanmuutoksista. Vatsan pohjaa vääntää. Silmät muurautuvat umpeen kirvelevästä hiestä. Mutta ajajan kädet puristavat ohjaimia kuolemanotteella. Vaunu on hänen tahtonsa suora jatke, raskas tekninen työkalu selviytymiseen. Etäisyys hupenee vauhdilla. Moottorit ulvovat yhtenäisellä, värisevällä korkealla nuotilla. Maa telojen alla muuttuu sumeaksi ruskeaksi vauhdin nauhaksi. Luutnantti Iljin lataa yhdellä hiotulla liikkeellä raskaan panssarigranaatin tykkiin. Lukko napsahtaa kiinni kuivalla, armottomalla metallisella äänellä. Tykki on valmis. Maasto alkaa tasoittua. Pelastavan notkon suojat loppuvat ja edessä aukeaa tasainen, avoin tila, joka on kietoutunut aamuiseen usvaan. Tämä harmaa, sitkeä sumu kätkee sisäänsä vihollispatterin naamioidut asemat. T-70 syöksyy täydellä vauhdilla sakeaan verhoon. Sumu sulkeutuu äänettömästi raskaan vaunun perässä. Ansa on napsahtanut kiinni. Ansa napsahti kiinni leikaten ulkomaailman äänet paksulla harmaalla verholla. Notkon sakea aamusumu toimii kuin jättimäinen luonnon oma äänenvaimennin, vääristäen lähitaistelun akustiikkaa. Näköyhteys maastoon on täysin poikki. Luutnantti Iljin liimautuu kiinni kapeaan tähystysrakoon, yrittäen lävistää jännittyneellä katseellaan valkean, kostean usvan. Sokea liike runnellulla pellolla on kevyelle vaunulle varma itsemurha. T-70 etupanssarin 15 mm eivät anna miehistölle oikeutta pienimpäänkään virheeseen, kun vastassa on piilossa oleva panssarintorjuntauhka. Saksalaiset tuntevat tämän maaston metrin tarkkuudella.
Heidän naamioidut tykkinsä on suunnattu jo illalla valmiiksi todennäköisiin läpimurtokohtiin. Edessä, paksun aamuverhon läpi, alkaa yhtäkkiä näkyä sameita, sykkiviä oransseja välähdyksiä. Saksalaispatteri avaa sulkutulen. Vihollisen tykkimiehet ampuvat sokeasti, summamutikassa, kylmäverisesti ja järjestelmällisesti kylväen kuolemaa notkon rajattuun tilaan. Nämä epämääräiset välähdykset toimivat vaununjohtajalle välittömästi tarkkoina matemaattisina koordinaatteina. Iljinin harjaantuneet aivot laskevat reflekseillä etäisyyttä laukauksen, valon ja granaatin iskun välisestä viiveestä. Etäisyys. Noin 400 metriä. Vihollisen panssarigranaatin lentoaika on sekunnin murto-osia. Välähdyksiä edessä. Käännä vasempaan. Iljin huutaa kurkkumikrofoniin ylittäen moottorien ulvonnan. Kuzmin ei tuhlaa aikaa vastaamiseen. Hänen kovettunut vasen kätensä kiskaisee uskomattomalla voimalla jäykästä ohjausvivusta ja oikea jalka polkee kaasun pohjaan asti. 9 tonnin painoinen hehkuva metallimassa menee täydessä vauhdissa rajuun, hallittuun sladiin. Vasen tela lukittuu välittömästi korvia huumaavassa metallisessa kirskunnassa, iskien keltaisia kipinöitä maassa piilevistä kivistä. Oikea tela jatkaa raivoisaa mudan ruopimista maksimikierroksilla, pyörittäen vaunun lyhyttä runkoa akselinsa ympäri. Väistömanööverit tulen alla vaativat eläimellistä, alkukantaista vaistoa vaunun mitoista. Pienikin virhe kääntökulmassa tai puolen sekunnin viive reaktiossa tarkoittaisi taisteluvaunun muuttumista välittömästi roihuavaksi teräskrematorioksi. Oikealla kyljellä kostea maa nousee valtavalla jyrinällä läheisestä osumasta. Paineaalto iskee rajusti panssarilevyyn, paiskaten vaunua sivulle. Saksalaiset 50-milliset panssarigranaatit halkovat aamuilmaa vinkuen. Lentävien teräsmöykkyjen kineettinen energia on valtava ja liiallinen näin liikkuvalle maalille. Jos yksikin saksalaisen PAK-38 tykin granaatti osuu ohueen kylkeen suorassa kulmassa, se lävistää neuvostopanssarin ilman vastarintaa, repien samalla panssarimiesten kehot kappaleeksi valkohehkuisella terässuihkulla. Seuraavat granaatit kyntävät maata vain senttien päässä telapyörästä. Tahmea muta ja terävät sirpaleet piiskaavat vaunun ulkopuolisia varusteita. Kuzmin oikaisee vaunun raivokkaalla vastaliikkeellä, heittäen sen välittömästi seuraavaan lyhyen siksakkiin. Hän sotkee tarkoituksella vihollisen tähtäystä muuttamalla vaunun suuntaa kaoottisesti ja arvaamattomasti. Ihmisen tasapainoaisti vaikeroi äärimmäisten sivuttaisvoimien alla. Ajajan pää heiluu rajusti paksussa kypärässä jokaisesta nykäisystä iskien luukun reunoihin. Vauhtia! Anna palaa kaikki mitä lähtee. Vaununjohtajan ääni on kuiva ja terävä kuin ruoskan isku. Moottorien monotonisen karjunnan läpi taistelutilaan tunkeutuu vastenmielinen, hermoja raastava ääni. Vaunu syöksyy täydellä vauhdilla saksalaisten esteisiin. Telaketjut kelaavat rouskuen sisäänsä riveittäin paksua piikkilankaa. Jännitetyt teräslannat katkeilevat soiden ja raapivat raivoisasti vaunun pohjaa. T-70 jyrää piikkilankaesteet koko massallaan, murtaen hyökkäysreitin ensimmäisen fyysisen esteen. Heidän takanaan, sumun peittämässä notkossa, on jumissa valtava neuvostokolonna. 2 täyttä jalkaväkirykmenttiä on painautunut kylmään, tärisevään maahan. Tuhansien ihmisten henki riippuu juuri tällä sekunnilla vain siitä, sammuvatko kevyen vaunun ylikuumentuneet moottorit tässä teräksisessä lihamyllyssä. Jos ainoa panssaroitu vaunu pysähtyy nyt, uupunut jalkaväki nousee toivottomaan rynnäkköön raivaamattomia betonisia konekivääripesiä vastaan ja jää siihen ikuisiksi ajoiksi, muuttuen vain tappiotilastoiksi. Lämpötila suljetussa taistelutilassa nousee vääjäämättä, ylittäen jo 50 asteen rajan. Pieni tuuletin pyörittää merkityksettömästi uuvuttavaa, myrkyllistä seosta bensiinihöyryistä, kuumasta öljystä ja pistävästä ruudin katusta. Pysyvätkö kierrokset? Iljin huutaa. Äärirajoilla. Veden lämpö on kriittinen. Kuzmin käyttää polkimia ja vipuja pelottavalla, konemaisella automatismilla. Hänen äänijänteensä soivat valtavasta jännityksestä. Selkälihakset ovat maitohapoilla kivuliaisiin kramppeihin asti, mutta loputtomissa harjoituksissa taotut reflekset osoittautuvat vahvemmiksi kuin kehon fyysinen väsymys.
Suunta 30. Näen tykkisuojien ääriviivat. Iljin painaa hiestämärän otsansa tähtäimen kumisuojukseen, jännittäen näkönsä äärimmilleen. Vihollisen granaatit putoilevat vaunun ympärille yhä tiheämmin, muodostaen yhtenäisen kuoleman kentän. Panssarin takana ilma surisee jatkuvasti sadoista sirpaleista. Vihollispatteri alkaa löytää maalin hälvenevän sumun läpi, supistaen tulisektoreita taitavasti. Iljin pyörittää tornin suuntauslaitetta kylmäverisesti valiten ensimmäistä kohdetta. Neuvostoliittolaisen 45-millisen tykin kaliberi on painava argumentti vain erittäin lyhyellä etäisyydellä. Tämän taistelun armoton matematiikka vaatii maksimaalista lähestymistä. Heidän on päästävä iholle, hyökättävä niille metreille, joilla saksalaisten pitkäputkiset ja kankeat tykit eivät ehdi kääntyä ketterän maalin perässä. Ylikuormitettujen moottorien karjunta saavuttaa korkeimman, soivan taajuutensa. 9 tonnia terästä lentää hälvenevän usvan läpi, jättäen jälkeensä 2 syvää, repaleista uraa räjähdysten runtelemaan maahan. Kuolemanvoikan dynamiikka ei salli epäröintiä. Vain kylmä laskelma lähestymiskulmasta ja jatkuvasta väistelystä toimii. Hehkuvassa teräslaatikossa vallitsee hämäryys, jota valaisevat vain vaurioituneiden sähköjohtojen kipinät ja tähystyslaitteiden kalpea, vihertävä valo. Kevyt vaunu murtautuu aggressiivisesti aamusumun viimeisen, tiheimmän verhon läpi. Valkea usva repeää yhtäkkiä kuin iskusta tuulenpuuskien ja risteävien paineaaltojen voimasta. Tähystysraun eteen avautuu piinallisen selkeä ja armoton kuva vihollisen linnoitetuista asemista. Sumu on hälvennyt. Sumu hälveni. Harmaa kostea verho putoaa lopullisesti, paljastaen miehistölle taistelukentän ankaran ja kuolettavan geometrian. Pienellä kukkulalla, 400 metrin päässä suoraan edessä, kohoaa murtumaton teräsmuuri. Saksalaisten Panzer III-vaunujen tummat, kulmikkaat hahmot ja huolellisesti naamioidut panssarintorjunta-asemat piirtyvät optiikkaan pelottavan terävinä. Ristituli iskeytyy yksinäiseen liikkuvaan maaliin lähes välittömästi. Ilma repeää kappaleiksi 10 samanaikaisista räjähdyksistä. Neuvostovaunun etupanssarin 15 millimetrille 50-millinen panssarigranaatti ei tarkoita vain teknistä läpäisyä, vaan miehistön välitöntä fyysistä tuhoa valkohehkuisten sirpaleiden ja sulan metallin suihkussa. T-70 ainoa suoja näinä sekunteina on sen kaoottinen, katkonainen ja arvaamaton ajoreitti. Kevyt vaunu sinkoilee avoimessa maastossa kuin ajettu, mutta hengenvaarallinen peto, syöksyen epätoivoisesti puolelta toiselle lentävän raudan keskellä. Kuzmin ei ole enää aikoihin vain ohjannut vaunua. Hän taistelee sitä vastaan fyysisesti ihmiskyvyn rajoilla. 9 tonnin taistelumassalla on 40 kilometrin tuntinopeudella valtava tuhoava inertia. Jokainen äkkijarrutus toisella telalla tiukkaa käännöstä varten tuntuu ajajan selkärangassa raastavana iskuna. Ihmisen tasapainoaistia ei ole luotu kestämään tällaisia sivuttaisvoimia. Maailma kapean tähystysraun takana hyppii raivokkaasti, pyörii ennakoimattomasti ja puuroutuu yhdeksi ruskeanharmaaksi pyörteeksi. Vatsaa vääntää pahoinvointi, niskalihakset ovat lyijyn raskaat jatkuvasta yrityksestä pitää pää pystyssä rummon nykiessä. Ahtaassa, suljetussa teräslaatikossa lämpötila nousee nopeasti yli 50 asteen. Heikkotehoinen tuuletin ulvoo säälittävästi, mutta se ei viilennä, vaan pyörittää vain merkityksettömästi paksun myrkyllistä ruudinkatua ja palaneen kytkinmateriaalin katkeraa kärryä. Luutnantti Iljin toimii tämän tykistöhelvetin keskellä kuin kylmäverinen ja tunteeton laskukone. Hänen koulutetut aivonsa suodattavat armottomasti nousevan paniikin ja keskittyvät ainoastaan ballistisiin yhtälöihin ja tilan geometriaan. Etäisyys, maalin nopeus, korjaus oman vaunun epätasaiseen liikkeeseen, 45-millisen ammuksen tarkka lentoaika vihollisen panssariin. Kaikki tämä lasketaan sekunnin murtoosissa. Jotta saksalainen keskipitkä panssarivaunu, jonka pintakarkaistun kylkipanssarin paksuus on 30 millimetriä, saataisiin varmasti tuhottua, Iljinin on elintärkeää saada osuma täsmälleen kohtisuoraan ja mieluiten mahdollisimman läheltä. Mikä tahansa poikkeama tarkoittaa varmaa kimmoketta.
Helvetillisessä, luita myöten tuntuvassa tärinässä tykin lataamisesta tulee uuvuttava akrobaattinen suoritus itsemurhan partaalla. Kevyt vaunu heilahtaa rajusti syvän granaatinreiän reunalla ja luutnantin kypäräpuhelin iskeytyy raskaasti tykin lukon massiiviseen teräkseen. Silmissä säkenöi punaisena ja tärähtäneissä korvissa soi jatkuva, korkea ja lasimainen vinkuna, joka peittää moottoreiden jylinän. Kädet toimivat kuitenkin nopeammin kuin kipu ehtii tietoisuuteen. Oikea kämmen, joka on verillä hylsynpoistimen teräviin reunoihin hakattuna, tarttuu hiestä liukkaaseen messinkihylsyyn. Panssariammus uppoaa kolahtaen syvälle patruunapesään. Raskas sulkukappale nousee ylös kuivalla naksahduksella. Järjestelmä on valmis. Vasemmalle 30, älä hidasta. Iljin huutaa käheästi painaen tulehtuneen silmänsä tiukasti tähtäimen pehmusteeseen. Ei vedä, keittää. Kutsmin vastaa kurkku suorana huutaen läheisten räjähdysten pauhun läpi. Jäähdytysjärjestelmän vesi kiehuu raivoisasti, uhaten räjäyttää letkut ja polttaa vaunumiehet kiehuvalla höyryllä. Pidä tasaisena 3 sekuntia. Lasken ennakkoa. Lähitaistelun karu matematiikka vaatii kirurgista tarkkuutta. Iljin liuuttaa tähtäimen ohuen ristikon sulavasti vihollisen tornin siluettiin. Vaunu vakautuu hetkeksi. Laukaus. Raju rekyyli potkaisee tykin peräkappaleen taakse. Taistelutila täyttyy välittömästi palaneen ruudin pistävästä valkoisesta savusta. Hengittäminen muuttuu mahdottomaksi, keuhkoja polttaa. Läpimurtaja ei voiteta ihmeillä. Ne voitetaan ihmisjänteiden sitkeydellä, tasapainoelimen kyvyllä pitää tajunta yllä hirvittävässä linkouksessa ja kallonluiden paljaalla lujuudella niiden iskeytyessä teräkseen. Vihollisen granaatit kyntävät märkää maata vain senttimetrien päässä vetopyörien hammaskehistä. Ulkopuolinen jylinä sulautuu lopulta yhdeksi, kuurouttavaksi äänivalliksi. Maa tärisee telojen alla. Kusmin kiskaisee jälleen oikeasta vivusta ohjaten vaunun pois saksalaistykin tähtäyslinjalta. 75-millinen ammus halkaisee viheltäen kuuman ilman juuri siitä, missä kevyen vaunun torni oli sekunnin murtoosa sitten. Teräsmöykyn kineettinen energia on niin valtava, että sen kulku 0,5 metrin päässä ohuesta panssarista tuntuu sisällä tiiviinä fyysisenä tönäisynä. Häkä myrkyttää veren, hermoreaktiot hidastuvat, mutta adrenaliini pakottaa sydämen lyömään äärimmäisellä taajuudella. Tulikäytävä kapenee käsittämättömiin mittoihin, vieden miehistöltä lopullisesti manööveritilan tällä ylöskynnetyllä maakaistaleella. Etäisyys vaunun ja patterin putkien välillä kutistuu vauhdilla lähituntumaksi. Etäisyys vaunun ja patterin putkien välillä kutistuu olemattomiin, itsemurhaiseksi lähituntumaksi. T-70 päätyy täsmälleen vihollisen haarukoiman tulikäytävän geometriseen keskipisteeseen. Tila pelastavalle manööverille katoaa kokonaan. Vasemmalla ja oikealla on raskaiden haupitsin-granaattien repimiä syviä kuoppia, jotka ovat muuttaneet maan läpikulkemattomaksi märän saven ja kivimuuskan sotkuksi. Edessä häämättävät saksalaisten 50-millisten panssarintorjuntatykkien mustat, petomaiset putket. Vihollisen tykkiryhmät ampuvat suorasuuntaustulella. 50 metristä osuminen liikkuvaan, vaikkakin pieneen maaliin, on saksalaisille ammattitykkimiehille lähes itsestäänselvyys. Taistelun matematiikka pelkistyy yhteen nopanheittoon, jossa miehistön selviytymismahdollisuudet lähestyvät nollaa. Raskas, luita murskaava isku järisyttää 9 tonnia niitattua terästä. Lentävän panssariammuksen kineettinen energia iskeytyy kevyen vaunun tornin vasempaan etukulmaan. Yli 2 kiloa painava saksalainen teräsmöykky iskee 15-milliseen panssarilevyyn terävässä kulmassa. Metalli muuttaa muotoaan viiltävällä, ihmiskorvalle sietämättömällä vinkunalla, murtaen teräksiset niitit. Fysiikka pelastaa vaunun hetkellisesti läpäisyltä. Tylppäkärkinen ammus kimpoaa iskien häikäisevän valkoisia kipinöitä, jättää panssariin syvän, repaleisen uran ja ulvoo kohti harmaata taivasta. Mutta energian säilymislait ovat armottomia. Otsaiskun valtava voima välittyy kokonaisuudessaan ahtaan taistelutilan sisälle. Neuvostoliittolaisen panssariteräksen sisäkerros ei kestä valtavaa hetkellistä jännitystä.
Panssarin sisäpinta lohkeilee rajusti. 10 repaleiset, hehkuvan kuumat metallinsirut irtoavat tornin sisäpinnasta kiväärin luodin nopeudella. Tämä kuolettava terässirpaleiden viuhka iskeytyy vaunun pieneen sisätilaan. Luutnantti Iljin saa piiskan iskun lailla osuvan iskun suoraan kasvoihinsa. Kuuma, partaveitsen terävä sirpale viiltää syvän haavan poskeen ja otsaan, välttäen täpärästi silmämunan. Paksu, tumma veri peittää välittömästi oikean silmän sekoittuen pistävään hikeen, koneöljyyn ja paksuun ruutikarstaan. Samalla vaunu täyttyy kumisevasta jylinästä, aivan kuin miehistö olisi suljettu jättimäiseen valurautaiseen kelloon, jota on lyöty täysillä raskaalla lekalla. Vaununjohtajan tärykalvot eivät kestä ilmanpaineen äkillistä nousua tiiviissä teräslaatikossa. Ulkomaailman äänet katoavat välittömästi. Jäljelle jää vain jatkuva, korkea lasimainen vinkuna tärähtäneessä päässä, joka ajaa monotonisuudellaan hulluuden partaalle. Piste, josta ei ole paluuta, ei ole maantieteellinen raja, vaan hetki, jolloin eläimellinen pelko palaa loppuun yhdessä itsesuojeluvaiston kanssa, jättäen jäljelle vain paljaan, jäätävän tahdon tuhota vihollinen. Sota ei anna anteeksi heikkoutta, eikä pienintäkään pysähdystä. Mikä tahansa epäröinti tällä linjalla tarkoittaa välitöntä muuttumista palavaksi veljeshaudaksi. Ammuksen osumakohdan hirvittävästä kitkasta johtuen panssarin lämpötila nousee paikallisesti satoihin asteisiin. Tornin sisäseinien paksu öljymaalikerros leimahtaa välittömästi erittäin myrkyllistä kaasua. Taistelutila peittyy paksuun, tukahduttavaan siniharmaaseen savuun. Hengittäminen muuttuu fyysisesti kivuliaaksi, hapen rippeet palavat loppuun sekunneissa. Iljin puristaa raivoisasti päätään, yrittäen karistaa tahmean verihunnun kasvoiltaan. Tasapainoelin on vaurioitunut rajusti, suljettu tila kallistelee ja vatsaa kouristaa. Mutta vaununjohtajan kädet, totellen harjoituskentillä selkäytimeen taottua automatiikkaa, jatkavat tykin suuntauspyörien puristamista teräksisellä otteella. Liikkuuko? Iljin huutaa raivoisasti. Hän ei kuule lainkaan omaa ääntään korvien vinkunnan vuoksi, tuntee vain kaulan revenneiden äänihuulten rajun värinän. Kusmin korisee alhaalla raskaasti. Paineaalto paiskasi hänet suoraan kovia teräksisiä ohjausvipuja vasten. Ilma puristui viheltäen ulos keuhkoista. Mekaanikko-kuljettaja yskii raskaasti ja sylkee turkkipellille sitkeää mustaa sylkeä ja verta. Moottorit yskivät hapen puutteessa, mutta jatkavat 9 tonnin ruhon vetämistä eteenpäin. Tela pitää. Vetoa on. Kusmin karjuu, puristaen valkoisin sormin sivukytkinten hiesteliukkaita kahvoja. Panssari antoi periksi. Maali palaa. Irtaudutaanko, luutnantti? Mekaanikon ääni kuuluu äärirajoillaan käyvien sylintereiden melun läpi. Sanoissa ei ole hivenäkään paniikkia tai pelkuruutta. Se on kuiva, ammatillinen raportti kaluston kriittisestä tilasta. Ei peräännytä. Vaununjohtaja pyyhkii hylsyihin polttamallaan likaisella hihalla verta viiletyiltä kasvoiltaan. Viha ja valtava adrenaliiniryöppy tukkivat kipureseptorit täysin. 2 silmään, suoraan putkia kohti. Jyrää patteri. T-70 ei hidasta vauhtiaan hiukkaakaan. 9 tonnia haavoittunutta, hakattua metallia ryntää karjuen eteenpäin savun läpi. Kusmin kiskaisee vasemman vivun pohjaan uskomattomalla voimalla, pakottaen vaunun tekemään jyrkän, kulmikkaan käännöksen suoraan saksalaistykistön asemiin. Se on epätoivoinen, matemaattisesti mahdoton manööveri. Keulan 15-millinen panssari on täysin avoinna ja suunnattuna kohti tykkien mustia nieluja. Nyt selviytymisyhtälön ratkaisee vain vihollisen tykkien latausaika. Iljin työntää 45-millisen tykin hehkuvaan lukkoon uuden ammuksen. Lukon metalli polttaa sähisten sormenpäitä. Luutnantti liimautuu tähtäimen kumiseen suojukseen ainoalla näkevällä silmällään. Suoraan edessä, 30 metrin päässä, hälvenevästä savusta nousevat saksalaisen panssarintorjuntatykin suojakilven harmaat ääriviivat ja paniikin vääristämät tykkimiesten kasvot, jotka yrittävät kuumeisella kiireellä ladata putkeen uutta kuolemaa.
Neuvostovaunun miehistö ottaa taistelun vastaan pistoolietäisyydeltä. Pistoolietäisyys riistää vihollisen raskaalta tykistöltä välittömästi sen tärkeimmän teknologisen edun, mahdollisuuden tuhota maali rangaistuksetta kaukaa. T-70 syöksyy 2 rinnakkaismoottorin maksimikierroksilla saksalaistykkien niin sanotulle kuolleelle alueelle. 50-millisten PaK-38 panssarintorjuntatykkien pitkät putket eivät fyysisesti pysty laskeutumaan tarpeeksi alas osuakseen matalaan siluettiin. Tykkiryhmät eivät yksinkertaisesti ehdi kääntää raskaita lavetteja sivusuunnassa nopeasti manööveröivän sotakoneen perässä. 9 tonnia hehkuvaa niitattua terästä murskaa korvia huumaavalla rouskeella tykistöasemien suojarakenteiden paksut mäntytukit. Rautaiset telat painavat armottomasti märkään maahan siististi pinotut panssarintorjunta-ammuslaatikot, hiekkasäkkivallit ja tykkimiesten paniikissa hylkäämät varusteet. Etäisyys lähimpään panssaroituun maaliin kutistuu alle 50 metriin. Näin äärimmäisellä etäisyydellä ballistiikan lait toimivat ehdottomalla, kirurgisella tarkkuudella. Neuvostoliittolaisen 45-millisen panssarivaunutykin ammus painaa kilon ja 430 grammaa. Yli 1,5 kilometrin etäisyydeltä se on lähes hyödytön saksalaisten Panzer III-vaunujen 30 millistä pintakarkaistua kylkipanssaria vastaan. Mutta 50 metristä tämän lentävän hiiliteräsmöykyn kineettinen energia muuttuu ehdottomaksi kuolemantuomioksi. Panssarin läpäisykyky kasvaa erittäin lyhyillä etäisyyksillä eksponentiaalisesti. Lentorata muuttuu viivasuoraksi, mikä eliminoi tuulen tai derivaation aiheuttamat ballistiset virheet. Luutnantti Iljin ampuu suorasuuntauksella. Teleskooppitähtäimen optiikka menettää merkityksensä näin naurettavalla etäisyydellä. Vihollisen tornin tummanharmaa, valkoisilla risteillä merkitty siluetti täyttää kapean näkökentän kokonaan. Luutnantti toimii kuin täydellinen, tunteeton kellokoneisto, sallimatta ahtaassa tilassa yhtäkään turhaa liikettä. Oikea käsi, jonka rystysissä on kuivunutta verta, kiskaisee ammutun messinkihylsyn ulos. Vasen käsi tarttuu jo ammusvarastosta raskaaseen patruunaan. Oikealle 10, jyrää miehistö. Iljin korisee työntäen ammuksen voimalla tykin lukkoon. Käännän oikealle. Mekaanikko Kusmin karjuu hampaat irvessä. Murskaantuvan krupteräksen narske peittää läheisten räjähdysten jatkuvan jylinän. T-70 vasen tela nousee saksalaisen panssarintorjuntatykin massiivisen teräslavetin päälle, runnoen sen litteän panssaripohjansa alle. Suuntauskoneistojen hauraat hammaspyörät murtuvat kuivalla, terävällä rouskeella, joka muistuttaa ihmisluun katkeamista. Tykin raskas putki nousee avuttomana kohti harmaata taivasta, ja tykkiryhmän rippeet syöksyvät kauhuissaan sivuun kolisevien telojen tieltä. Tykin kiilalukon kova kalske mittaa sekunteja tornin savuisessa hämärässä. Tämä metallinen kolina toimii kuin kuoleman rytminen metronomi. Hylsy putoaa kilisten hehkuvalle turkkipellille, lisäten entisestään kuumaa ruutikarstaa häkämyrkylliseen ilmaan. Uusi ammus patruunapesään. Laukaus. Lukon perääntyminen hydraulijarrun äärirajoilla. Tukahduttavan siniharmaan savun purkaus. Sisäänhengitys polttavaa ilmaa, lyhyt uloshengitys, uusi ammus, laukaus. Tuhon mittakaavan määräävät yksinomaan suljetun tilan fysiikan lait. 45-millinen teräsmöykky iskee täsmälleen saksalaisen vaunun tornin alle. Termodynamiikan ja kinematiikan lait vihollisvaunun panssarilaatikon sisällä toimivat välittömästi. Raskas ammus murtaa kyljen. Se menettää osan energiastaan voittaessaan pintakarkaistun teräksen vastuksen, mutta muuttuu ahtaassa taistelutilassa hallitsemattomaksi, hehkuvaksi surmanloukuksi. Läpäistyn panssarin sirpaleet, irronneet sisäpuoliset niitit ja itse muotoaan muuttanut ammuksen ydin kimpoilevat raivoisasti sisäseinistä. Ne lävistävät kirurgisella julmuudella hydrauliputket, radiot ja vaunumiesten kehot, repien vihollisen vaunun kirjaimellisesti sisältäpäin. Saksalaisvaunun ammusvaraston räjähdys tapahtuu sekunnin murto-osan viiveellä. Valtava paineaalto repii monen tonnin tornin irti kehältään.
Karjuva liekkipatsas iskee ulos kaikista avoimista luukuista, muuttaen saksalaisen panssariteollisuuden ylpeyden palavaksi soiduksi. Sota on huipentumassaan täysin tunteeton prosessi. Se ei ole sokean sattuman kaaosta, vaan rytmistä, likaista ja monotonista työtä materiaan järjestelmälliseksi tuhoamiseksi. Sankaruuden todellinen luonne ei piile suurissa sanoissa tai näyttävässä pelottomuudessa. Sankaruus on täällä ihmisen kykyä säilyttää kylmä matemaattinen järki ja jatkaa tehtävänsä suorittamista siellä, missä teräs sulaa kriittisestä lämpötilaerosta. Kevyt neuvostovaunu tanssii taukoamatta ylöskynnyllä maakaistaleella vihollispatterin edessä, vastaten jatkuvasti lyhyillä, matemaattisen tarkasti tähdätyillä laukauksilla. Kusmin käsittelee sivukytkinten jäykkiä vipuja mestarillisesti. T-70 peruuttaa rajusti, kääntyy paikallaan kietoen teloihinsa paksua piikkilankaa ja tekee jälleen lyhyen syöksyn eteenpäin. Seuraava tykki on murskattu armottomasti 9 tonnin massalla. Seuraava panssariammus on lähetetty suoraan toisen saksalaisen Panzerin moottoritilaan. Etäisyys 20 metriä. Lähietäisyydeltä on mahdoton ampua ohi. Suuliekki sulautuu panssariin osumisen hetkeen. 9 tonnin selviytymiskone jatkaa veristä elonkorjuutaan, jättäen jälkeensä vain silpoutunutta metallia ja märällä maalla palavaa diisseliä. Tämä paikallinen tulimyrsky kiihtyy vääjäämättä, vetäen piiriinsä uusia maaleja. Tämä paikallinen tulimyrsky kiihtyy vääjäämättä, vetäen piiriinsä uusia maaleja. Se nielaisee saksalaispatterin asemat kokonaisuudessaan, muuttaen insinööritaidolla laaditun puolustuslinjan hehkuvan raudan ja silpoutuneen lihan kaaokseksi. Kyseessä ei ole enää taktinen läpimurto varustettuihin asemiin. Se on järjestelmällistä, säälimätöntä lähitaistelua. Etäisyydet kutistuvat muutamaan metriin. 9 tonnin sotakone kietoo telaketjuihinsa naamioverkkojen rippeitä, piikkilangan pätkiä ja murskattujen tykkien suojakilpien palasia. T-70 nopeus ei laske hiukkaakaan. Kusmin heittelee panssaroitua runkoa puolelta toiselle kuin mielipuolista teräsheiluria. Logiikan lait huutavat selviytymisen mahdottomuutta ristitulen keskipisteessä, mutta 15-millinen panssarikapseli jatkaa liikkumistaan vastoin kaikkia todennäköisyyslaskelmia. Sota puhtaimmillaan ei ole suurten strategioiden kohtaamista, vaan eläimellisen kauhun ja mekaanisen tyhjyyden välinen paljas kamppailu. Pelko neuvostomiehistön ahtaassa taistelutilassa on palanut loppuun jo kauan sitten. Jäljelle on jäänyt vain soiva, kylmä tyhjyys ja selkäytimeen asti hiotut refleksit. Saksalaiset sen sijaan vajoavat vauhdilla alkukantaisen paniikin syövereihin. Ammattitaitoiset panssarintorjuntaryhmät, jotka ovat tottuneet tuhoamaan kankeita maalaja kylmäverisesti 1000 metrin turvaetäisyydeltä, murtuvat henkisesti. 2 rinnakkaisen automoottorin yhteensä 110 hevosvoiman kasvava jylinä nujertaa fyysisesti heidän tahtonsa. Vihollisen tykkimiehet pudottavat jähmettyneenä raskaat 50-milliset panssariammukset suoraan märkään maahan. He näkevät, kuinka haavoittumaton teräslaatikko jyrää vääjäämättä ja armottomasti heidän valmistelut asemansa rautaisilla teloillaan. Itsesuojeluvaisto lamauttaa saksalaisten vaunujen koulutetut miehistöt täysin. Oikealta, käännä! Vaununjohtajan ääni menettää inhimilliset sävynsä, muuttuen kuivaksi, metalliseksi kalskeeksi kypäräpuhelimen läpi. Vasen pohjassa, pidä kiinni! Mekaanikko-kuljettaja karjuu polkien sivukitkimän jäykkää poljinta turkkipeltiin molemmin jaloin. Lukittuvan telan korvia huumaava kirskunta peittää huudot. Vaunu niiaa rajusti syvään granaatinreikään ja syöksyy heti karjuen tiilimurska ja tukkikasan päälle. 45-millinen tykki syöksee jälleen lyhyen suuliekin. Katse tähystysraun läpi. Pölyä, paksua ruutisavua. Pistävä hiki valuu jatkuvasti vaununjohtajan ainoaan näkevään silmään. Sirpaleiden naarmuttaman lasin läpi Iljin näkee kaiken ympärillä tapahtuvan pelottavalla, hidastetulla tarkkuudella. T-70 miehistö ei koostu tunteettomista koneista. He ovat eläviä ihmisiä lihasta ja verestä, ja he näkevät selvästi niiden kasvot, joita he tappavat.
He näkevät saksalaisten tykkimiesten villin kauhun vääristämät piirteet näiden sinkoillessa sekasortoisesti tuhottujen tykkien välissä. He näkevät, kuinka omat sirpalekranaatit muuttavat elämän lihan punaiseksi sumuksi. Etäisyys on niin mitätön, että neuvostopanssarin kaltevaan etulevyyn jää tummia verijälkiä jyrätyistä tykkiryhmistä. Mutta inhimillinen pohdinta on kytketty täysin pois päältä. Vaununjohtajan tulehtunut tajunta rekisteröi vihollisen kuoleman vain vahvistuksena oikein ratkaistulle matemaattiselle yhtälölle. Vihollinen on tuhottu. Kuolettava muuttuja on poistettu selviytymiskaavasta. Paikallisen tuhon mittakaava ylittää normaalin inhimillisen käsityskyvyn. 40 metrin päässä oikealla kyljellä kääntyy raskaasti saksalainen Panzer III. Sen kyljen 30-millinen panssari paljastaa haavoittuvimman kohtansa. Iljin lataa uuden panssariammuksen puhtaalla rutiinilla. Sormet, joissa on syviä tuoreita palovammoja, eivät tunne lainkaan uloslentäneen messinkihylsyn hehkua. Lyhyt lukon kalske. Laukaus. Kineettinen isku murtaa saksalaisen teräksen valtavalla voimalla täsmälleen tornin alta. Suljetun vihollisvaunun sisällä ammusvarasto leimahtaa välittömästi. 10 raskaat laukaukset räjähtävät lähes samanaikaisesti. Vihollisen vaunun sisältä kuuluva matala jyrinä kasvaa sekunnin murtoosissa korvia huumaavaksi karjunnaksi. Saksalaisvaunun raskas torni repeää irti kehältään metallin kirskuessa ilkeästi. Sisäisen räjähdyksen voima lennättää sen usean metrin korkeuteen. Paksun oranssin liekin patsas syöksyy karjuen ulos avautuneesta aukosta ahmimalla hapen 10 metrin säteellä. Palavien vaunujen kuvajaiset vilistävät tähystysrakojen ohi valtavalla nopeudella. Palava metalli valaisee T-70 ahtaan taistelutilan levottomilla, nykivillä punaisilla välähdyksillä. Ulkoilman lämpötila on lopullisesti saavuttanut vaunun sisäisen helvetillisen kuumuuden. Tila humisee ohilentävistä räjähtäneiden vihollisvaunujen hehkuvista palasista. Iljin käyttää tykkiä mekaanisesti, silmäänsä räpäyttämättä. Hylsyn poistimen kalske. Turkkipellille putoavan hylsyn kilinä. Lataus. Laukaus. 9 tonnia neuvostopanssaria raivaa itsepäisesti tietään läpi yhtenäisen tulipatsaan. Vaunussa haisee tukahduttavasti palanut eriste, telapyörien kumivanteiden käry ja sulanut kupari. Kusminin hengitys muuttuu pelottavan katkonaiseksi. Hänen häkämyrkytyksen saaneet keuhkonsa kieltäytyvät ottamasta vastaan tätä myrkyllistä seosta. Mutta öljyn ja veren peittämät vivut ovat puristettuina kuolonkouristuksen omaiseen otteeseen. Vihollisen puolustuksen tarkka geometria on murrettu sisältäpäin, nujerrettu fyysisesti ja murskattu matemaattisesti. Teräsmuuri on muuttunut palavien hylkyjen sekasortoiseksi hautausmaaksi. Täydelliset laskelmat osoittautuivat savuavaksi romukasaksi. Tämä äärimmäinen adrenaliiniryöppy vaatii kuitenkin vääjäämättä fysiologisen hintansa, sillä suorasta kontaktista irtautuminen on vasta puoli tehtävää, ja nyt heitä odottaa tuskallinen poistuminen tästä ylöskynnetystä tulimotista. Selviytyminen tästä ylöskynnetystä tulimyrskystä vaatii äärimmäistä fyysistä ponnistusta. 9-tonninen sotakone repäisee itsensä irti tykistökeskityksen runtelemasta asemasta 2 rinnakkaisen moottorin korvia vihlovassa, tuskaisessa ulvonnassa. Palavien saksalaisvaunujen paksu, öljyinen ja musta savu jää taakse, päästäen vain vastahakoisesti otteestaan ruhjoutuneen, sirpaleiden repimän neuvostopanssarin. Kevyt T-70-panssarivaunu vaappuu vaurioituneiden vääntösauvojansa varassa suhteellisen tasaiselle ylätasangolle. Selviytymisen mekaniikka toimi. Täydellisen tarkat ballistiset laskelmat ja manööverien geometria muuttuivat ohjausvivuissa valtavaksi kasaksi vääntynyttä, savuavaa romua. Mutta ihmisruumiin sisäinen adrenaliinimyrsky vaihtuu väistämättä rajuun fysiologiseen kriisiin. Sydän, joka aiemmin takoi kuin konekiväärin lukko, alkaa jättää lyöntejä välistä kivuliaasti. Veri sakenee toksiinien myrkyttämänä. Hapenpuute vyöryy miehistön yli raskaana, tukahduttavana aaltona. Luutnantti Iljin laskee hitaasti kätensä 45-millisen tykin kuumalle kiilalukolle. Hänen kätensä tärisevät hallitsemattomasti. Voimakas,
Täysin kontrolloimaton vapina iskee kyynärvarsiin ja kämmeniin. Sormet, jotka ovat täynnä tuoreita palovammoja kosketuksesta hehkuviin hylsyihin ja verillä hylsynpoistajan terävistä reunoista, kieltäytyvät puristumasta nyrkkiin. Kyse ei ole pelosta. Pelko on palanut loppuun jo kauan sitten lähitaistelun säälimättömässä tulessa. Tämä on puhdasta karua biologiaa. Ihmisen hermojärjestelmä ei yksinkertaisesti kestä nopean panssaritaistelun äärimmäistä ylikuormitusta. Ahtaassa 50 asteeseen kuumentuneessa taistelutilassa alkaa yhtäkkiä haista pistävä palanut eriste. Kirkkaat siniset kipinät sinkoilevat rätisten vääntyneen mittariston alta. Harhalaukauksen sirpaleen katkaisema sähköjohdatus on mennyt oikosulkuun. Sulavan kumin ja kuparin myrkyllinen savu täyttää välittömästi ennestäänkin hapettoman ahtaan tilan ja syövyttää silmien limakalvoja. Palaa! Johdot! Kuzmin korisee käheästi, irrottamatta moottoriöljystä mustuneita käsiään liukkaista ohjausvivuista. Otteen herpaantuminen nyt tarkoittaisi vaunun toivotonta pysähtymistä ja muuttumista helpoksi, liikkumattomaksi maaliksi vihollisen asemiin jääneille tykeille. Iljin toimii pelkkien automaatioksi hakattujen refleksien varassa. Oikea, syvien palovammojen runtelema käsi sukeltaa metallisuojan alle. Luutnantti repii paljain sormin kyteviä, hehkuvia johtoja ja pulistaa sulavaa eristettä raivolla kasaan. Terävä kipu lävistää hermopäätteet, mutta aivotärähdyksen saaneet aivot blokkaavat signaalin. Palopesäke on taltutettu. Kämmenet peittyvät välittömästi mustaan, tahmeaan karstaan ja taistelutilassa haisee selvästi palanut ihmisliha. Juoksuhautojen todellisuus on äärimmäisen julmaa konkretiassaan. Voit ratkaista mielessäsi täydellisesti selviytymisen monimutkaisimman differentiaaliyhtälön, mutta palava panssarivaunu on sammutettava paljain, lihaan asti palaneen käsin. Ylikuumentuneiden moottoreiden jylinä ohuen 15-millisen panssarin takana tuntuu korvia huumaavalta tykistökeskityksestä selviytymisen jälkeen. Ihme tapahtui fysiikan lakien puitteissa. Terässaarto on murrettu. Silti selässä tuntuu vieraan tähtäimen kylmä, tahmea katse. Kuolema hengittää yhä niskaan. Se on vain pitänyt lyhyen taktisen tauon lataamista varten. Iljin nostaa valtavalla vaivalla raskaan humisevan päänsä. Syvästä haavasta poskipäässä vuotanut veri on kuivunut tiukaksi, kiristäväksi karstaksi oikean silmän päälle. Vasen silmä katsoo sumeasti hien läpi sirpaleiden narmuttamaan tripleksiin. Vaunu kulkee raskaasti kakkosvaihteella. Nopeus on pudonnut kriittisesti 15 kilometriin tunnissa. Yhteisteholtaan 110 hevosvoimaiset moottorit ovat kuumentuneet äärimmilleen, vaurioituneiden jäähdyttimien vesi on puoliksi haihtunut ja sylinterien hehkuva teräs soi valittavasti ja taukoamatta. Kuzmin hengittää kuin molemmat keuhkot olisi lävistetty. Sisäpuhelimeen kantautuu hänen tuskainen, vinkuva korinansa ja kulkun kostea pulputus. Jokainen kouristuksenomainen hengenveto vaatii kuljettajalta uskomatonta, orjamaista työtä. Hänen selkälihaksensa ovat vetäytyneet kivikovaan kramppiin ja sarkapusero on läpimärkä pistävästä hiestä, bensiinistä ja liasta. Pysyvätkö kierrokset? Luutnantti kysyy kuivasti ja tasaisesti, liikuttaen vaivoin turvonnutta kieltään. Pysyvät. Vetoa ei juuri ole. Vasen tela roikkuu. Kuzmin pihisee ja sylkäisee rihlatulle teräslattialle tahmeaa mustaa sylkeä. Päästiin läpi, komomentaja. Iljin etsii hapuillen sokealla liikkeellä radiopuhelimen jäykkää tangenttia. Tärisevät sormet liukuvat sileältä eboniitilta. Radioeetteri on täynnä staattista rätinää, häiriöiden ulvontaa ja kaukaisia, vieraita komennon pätkiä. Luutnantti nielaisee kurkussaan olevan kuivan, kovan palan. Hänen äänensä kuulostaa täysin tunteettomalta, aivan kuin hän lukisi tiukkaa matemaattista teoreemaa koulun taululla, eikä raportoisi selviytymisestä tykistöhelvetin ytimessä. 1. Täällä 07. Ruutu 34. Patteri vaiennettu. Pesäkkeet poltettu. Tulikäytävä vapaa. Kuuntelen. Kaiutin suhisee vihaisesti sekunnin, sitten se räjähtää esikunnan radistin kuumeiseen, häiriöiden vääristämään ääneen,
mutta Iljin ei enää kuuntele sanoja. Hän tarkistaa mekaanisesti, katsomatta, raskaiden panssariammusten vähäisen jäännöksen ammuskaseteissa. Niitä on jäljellä kriittisen vähän. Tarkan matemaattisen laskelman hinta osoittautui käsittämättömän korkeaksi. Voittoa tässä raassa paikallisessa yhteenotossa ei mitata rinnassa kiiltävillä mitaleilla, vaan peruuttamattomasti palaneilla hermosoluilla, katkenneilla verisuonilla silmissä ja ihohuokosiin ikuisesti pinttyneellä elävältä palaneiden ihmisten imelällä hajulla. Miehistö on ylittänyt inhimillisesti mahdottoman rajan. 9 tonnia haavoittunutta, savuavaa metallia jatkaa itsepäisesti matkaansa eteenpäin, jättäen jälkeensä leveän, vihollispanssareista puhdistetun uran. Ulkoilma alkaa muuttua huomaamatta. Pistävän ruutisavun paksu verho laskeutuu hitaasti riekaleina telaketjujen runtelemaan ylöskynnettyyn maahan. Korvissa soiva hiljaisuus iskee tärykalvoihin raskaan aivotärähdyksen ohuena, lasisena vinkunana. Mutta tämä hiljaisuus on syvästi petollista. Sota ei ole loppunut, se on vain muuttanut tempoaan ja lavasteitaan. Kevyen panssarivaunun murtamaan aukkoon, tähän savuavaan, tuoreelta vereltä ja jäähtyvältä metallilta haisevaan tulikäytävään, valmistautuvat jo ryntäämään ne, joiden vuoksi T-70 miehistö astui tilastollisen todennäköisyyden tuolle puolen. Granaattien repimän maaston suojista alkaa nousta uupunut neuvostojalkaväki. Uupunut neuvostojalkaväki nousee kosteista, jäisistä kraattereista alkukantaisen selviytymisvaiston ohjaamana. Tuhannet nääntyneet, harmaan mudan ja noen peittämät ihmiset irrottavat samanaikaisesti raskaat ruumiinsa pelastavasta maasta. Kevyen panssarivaunun murtamaan aukkoon syöksyy välittömästi tiivis ihmisaalto. Tuhansien vilustuneiden kurkkujen käheä, särkynyt, hurraa, peittää alleen kaukaisen tykistöjylinen vaimenevan kumun. Tästä massiivisesta huudosta puuttuu täysin julistepaatos. Se on kuolemaan tuomittujen ihmisten raskas, tuskainen uloshengitys. Ihmisten, jotka olivat viimeiseen sekuntiin asti valmistautuneet kuolemaan tällä ylöskynnetyllä linjalla, mutta saivatkin yllättäen todellisen mahdollisuuden elämään. Yhden pienen miehistön matemaattinen uroteko muuttuu hetkessä 2 veritöissä kuluneen jalkaväkirykmentin luotettavaksi teräskilveksi. Sota ei ole loppunut. Se on vain muuttanut tempoaan, siirtyen nopeasta kohtaamistaistelusta sitkeään ja kuluttavaan alueen puhdistustyöhön. T-70 kääntää hitaasti suorista osumista ruhjoutunutta torniaan. 9 tonnia jäähtyvää metallia vaappuu raskaasti jousituksen rikkinäisten tasapainottimien varassa. Automoottorit korisevat vaivalloisesti, sylkien paksua sinistä savua sirpaleiden lävistämistä pakoputkista. Kusmin työskentelee metodisesti jäykillä sivukytkimillä, pakottaen haavoittuneen koneen pyörimään taukoamatta paikallaan. Telaketjujen leveät rautaiset palat jauhavat kosteasti rouskuen vieraaseen vereen sekoittunutta maata, kelaten itseensä saksalaista piikkilankaa ja naamioverkkojen jäänteitä. Vaunu suojaa tiiviillä tulella haavoittuneiden etulinjan ryhmien vetäytymistä ja tukee samalla pääosaston hyökkäysaaltoa. 15-millinen panssari, joka vielä 10 minuuttia sitten vaikutti pahviselta maalitaululta vihollisen panssarintorjuntatykeille, on nyt ainoa luja turvasaareke tässä kaaoksen valtameressä. Pesäke heräsi. Oikealla 40. Konekivääri. Luutnantti Iljinin kuiva, tunteeton ääni leikkaa sisäisen viestinnän staattisen rätinän läpi. Näin. Käännän runkoa. Ajaja-mekaanikko vastaa vaimeasti. Hänen käteensä, joita peittää kuivuneen veren ja koneöljyn musta karsta, puristavat kuoleman otteella tottelemattomia vipuja. Oikealla sivustalla, tykistä tulessa murtuneiden tukkien alta, purkautuu yhtäkkiä pitkä, petomainen sarja. Saksalaisen MG-42 konekiväärin eloon jäänyt miehistö alkaa metodisesti niittää neuvostojalkaväen hyökkäysketjuja. Tämän automaattiaseen tulinopeus on 1200 laukausta minuutissa. Se on todellinen sirkkelisaha, joka repii ihmislihan helposti kappaleiksi. Raskaat luodit kimmokkelevat vinkuen vaunun kaltevasta etupanssarista, iskien vaaleita kipinäsuihkuja ja jättäen maaliin syviä, kiiltäviä uria.
Jalkaväki heittäytyy refleksinomaisesti tahmeaan mutaan, painautuen jokaiseen mahdolliseen pinnan muotoon. Ihmisistä tulee jälleen suojattomia maaleja. Iljin ei tuhlaa kallista aikaa tilanteen arviointiin. Tulipesäkkeen vaimentamisen kaava toimii pettämättömästi. Etäisyys 200 metriä. 45-millinen sirpaleammus on jo työnnetty hehkuvaan peräkappaleeseen. Kiilalukon naksahdus kuulostaa kuoleman tuomion antavan tuomarin nuijan iskulta. Luutnantin oikea silmä on painettu tiukasti teleskooppitähtäimen kapeaan rakoon. Poskipään haavasta vuotava veri peittää jatkuvasti kasvoja, mutta käsi hienosäätöpyörällä ei tärise. Lyhyt pysähdys, Iljin komentaa terävästi. Vaunu pysähtyy sekunnin murto-osaksi. Laukaus. Rekyyli potkaisee tykin massiivista peräosaa rajusti taaksepäin. Ahdas taistelutila täyttyy jälleen paksusta, tukahduttavasta ruutikaasusta. Ammus osuu tarkasti maaliin. Vihollisen suojan tukit lentävät sivuille harmaana pölypilvenä ja puusäleinä. Konekiväärisarja katkeaa välittömästi, kuin näkymättömillä terässaksilla leikattuna. Sota ei tunne oikeudenmukaisuutta, se tuntee vain massojen fysiikan ja reaktionopeuden. Sankaruus taistelukentällä ei ole hengen leimahdus, vaan kylmää tarkkuutta lihamyllyn keskellä. Maali tuhottu, eteenpäin, jyräänne, komomentaja korisee, pyyhkien konemaisesti likaisella hihallaan pistävää hikeä otsaltaan. Mennään. Kuzmin painaa kaasupolkimen valtavalla voimalla rihlattuun lattiaan. Vaunu ryömii hitaasti kuin kuoleman väsynyt peto nousevan jalkaväen rivien läpi. Sotilaat juoksevat suoraan savuavan panssarin ohi. Heidän nääntyneillä, paksun noen peittämillä kasvoillaan ei näy voitonriemua. Sieltä voi lukea vain äärimmäistä fyysistä uupumusta ja eläimellistä vaistoa jatkaa liikettä eteenpäin. He eivät katso hehkuvaan teräslaatikkoon suljettuja panssarimiehiä. Sankaruus on täällä aina anonyymiä. Se on vain oikein sovellettu matemaattinen kerroin massateurastuksen kriittisellä hetkellä. Kuolema ja vertaansa vailla oleva rohkeus sulautuvat täällä erottamattomasti yhdeksi, kasvottomaksi ja kuivaksi tilastoksi selviytyneistä jalkaväkipataljoonista. Karjuvan koneen ympärillä rullaa nopeasti karu juoksuhautojen rutiini. Lääkintämiehet raahaavat kiireesti vaikeasti haavoittuneita sotilaita telttakankailla, jättäen kosteaan maahan leveitä, tummia jälkiä. Viestimiehet vetävät raskaita puhelinkaapelikeloja, kaatuen refleksinomaisesti syviin kraattereihin kaukaisten granaatinheitin keskitysten äänestä. Palaneen saksalaisen kaluston tukahduttava haju sekoittuu vastakynnetyn mullan ja vuodatetun veren paksuun, raskaaseen tuoksuun. T-70 jatkaa monotonista puurtamistaan, puhdistaen tykin ja rinnakkaiskonekiväärin lyhyillä ja tarkoin laukauksin vihollisen vastarinnan rippeitä. Jokainen ammuttu panssariammus, jokainen konekiväärisarja tarkoittaa pelastettuja henkiä niille uupuneille ihmisille, jotka nyt juoksevat raskaasti eteenpäin murtunutta käytävää pitkin. Lämpötila ahtaassa taistelutilassa alkaa vähitellen laskea, mutta häkä seisoo yhä paksuna ilmassa, aiheuttaen voimakkaita pahoinvointikohtauksia. Iljin tarkistaa mekaanisesti, tunnustelemalla ammusvaraston jäänteet. Tyhjät metalliset hyllyt ammottavat mustina aukkoina. Koko ammusvarastosta on jäljellä vain muutama sirpaleammus. Annettu tehtävä on suoritettu matemaattisella täydellisyydellä, mutta miehistö ei tunne minkäänlaista euforiaa. Adrenaliinin raju lasku tuo mukanaan raskaan, painostavan sisäisen tyhjyyden. Aivotärähdyksen saaneiden korvien korkea lasinen vinkuna vaihtuu vähitellen veren tylsään, kuluttavaan tykytykseen ohimoilla. Kovaan metalliin verille hakkaantuneet kädet lakkaavat viimein tärisemästä, täyttyen raskaalla, lyijyisellä väsymyksellä. Murtunut tulilinja jää ikuisesti taakse. Heidän suorittamansa teknisen toiminnan mittakaava ei mahdu normaaliin inhimilliseen logiikkaan. 2 kuolemanväsyneitä ihmistä ahtaassa rautalaatikossa pystyivät muuttamaan ratkaisevasti paikallisen sotilasoperaation kulun, kääntäen vaan omalle puolelleen pelkästään tarkan ballistisen laskelman ja eläimellisen, alkukantaisen itsepäisyyden avulla.
Mutta sota ei anna anteeksi pitkiä pohdintoja tai reflektointia. Rautaiset telaketjut jatkovat taukoamatonta pyörimistään. Vaunu etenee hitaasti syvemmälle vihollisen puolustukseen. Selviytymisepisodi on täysin ohi, siirtyen arkistojen esikuntaraportteihin. Kuitenkin tämän nopean läpimurron valtava hinta, lähietäisyydeltä palaneiden vihollisten vääristyneet kasvot ja palaneen metallin raskas, tahmea haju painuvat ikuisesti tietoisuuteen. Ja tästä säälimättömästä muistosta tulee se sietämätön taakka, jota ei voi enää koskaan vain pyyhkiä pois yhtälöstä. Tätä raskasta, tahmeaa muiston taakkaa on mahdotonta pyyhkiä pois ihmiselämän yhtälöstä. Sota päättyi vaihtamalla etulinjan jylinän pölyisten arkistojen kuivaan hiljaisuuteen. Harmaat betonibunkkerit murenivat hiekaksi, kevyiden T-70-panssarivaunujen lävistetyt, ruosteiset tornit kasvoivat syvälle kosteaan maahan, ja ammutut messinkihylsyt mätänivät peruuttamattomasti sortuneisiin juoksuhautoihin. Rauhanajan vuosikymmenet kuluivat. Siviilielämän kuuro soiva hiljaisuus painaa nyt raskaasti entisen panssarivaunun komomentajan terykalvoja. Luutnantti Nikolai Iljin riisui ikuisiksi ajoiksi pistävältä bensiiniltä ja vieraalta vereltä tuoksuvan sarkapuseronsa, vaihtaen sen tiukkaan, silitettyyn siviilipukuun. Nyt hän seisoo tyhjässä, tasaisen auringonvalon täyttämässä luokkahuoneessa. Hänen edessään on täydellisen tasainen, mattamusta liitutaulun pinta. Vanhojen palovammojen runtelemassa oikeassa kädessä on tiukka ote lyhyestä valkoisesta liidun palasta. Liidun terävä, kuiva kopahdus puista liitutaulua vasten kaikuu tyhjässä tilassa. Ulkopuoliselle tarkkailijalle se on vain arkinen, rauhallinen ääni rauhanomaisesta ammatista. Mutta vanhalle matematiikan opettajalle tämä lyhyt, kova naksahdus on erottamattomasti ja peruuttamattomasti sidoksissa aivan toiseen ääneen. Hänen aivotärähdysten vaurioittamissa aivoissaan liidun kopahdus muuttuu välittömästi ja säälimättömästi 45-millisen panssarivaunukanuunan raskaan kiilalukon korvia huumaavaksi, metalliseksi kalskeeksi. Kuivan liitupölyn haju peittyy yhdessä huomaamattomassa hetkessä palaneen ruudin, sulavan eristeen ja hiiltyneen ihmislihan aavemaiseen, pistävään löyhkään. Muisti toimii kuin täydellinen, ajasta riippumaton kellokoneisto, palauttaen ihmisen kerta toisensa jälkeen siihen tunkkaiseen, kuoleman kyllästämään elokuun päivään vuonna 1942 Reevin lähellä. Täydelliset geometriset kuviot ja tiukat algebralliset kaavat piirtivät mustalle taululle. Matematiikka vaatii aina ehdotonta tarkkuutta, tiukkaa kuria ja täydellistä kylmäverisyyttä. Aivan samalla tavalla kuin panssariammuksen ballistiikka vaati ehdotonta tarkkuutta lähietäisyydeltä kohti vyöryvää panssaria. Iljin piirtää metodisesti tasaisia numeroita, samalla kun hänen tulehtunut tietoisuutensa maalaa silmien eteen kerta toisensa jälkeen panssarivaunun tripleksin kapean, sirpaleiden naarmuttaman raon. Hän näkee optisen tähtäimen ristikkoon joutuneiden saksalaisten tykkimiesten eläimellisen kauhun vääristämät likaiset kasvot. Hän näkee, kuinka raskas teräsammus iskeytyy vihollisen Panzer III-vaunun litteän kylkeen, muuttaen miehistön punaiseksi pölyksi. Hän tuntee fyysisesti sen valtavan adrenaliiniryöpyn ja tylsän, särkevän kivun verille hakatuissa rystysissä, kun hän työntää uutta patruunaa hehkuvaan peräkappaleeseen. Ihmisen psyykeä ei ole suunniteltu kestämään massatuhon mekaniikan läpivirtausta rangaistuksetta. Sielun anatomia murtuu väistämättä tällaisen äärimmäisen kokemuksen painon alla, jättäen jälkeensä parantumattomia, sykkiviä arpia. Pelastettujen ihmisten kohtalot muodostavat oman, silmälle näkymättömän tilastonsa. Ne 2 uupunutta neuvostojalkaväen rykmenttiä, jotka nousivat epätoivoiseen hyökkäykseen manööveroivan panssarivaunun kapean, sirpaleiden runteleman perän takana, saivat oikeuden elää. Tuhannet nääntyneet sotilaat kulkivat teräksen ja tarkan laskelman murtaman tulikäytävän läpi. He palasivat kotiin, rakensivat uusia kaupunkeja, nostivat tehtaat raunioista, kasvattivat lapsia ja lapsenlapsia. Heidän rauhallinen, säännöllinen siviilielämänsä oli suora seuraus yhdestä ainoasta,
matemaattisesti lasketusta 9-tonnisen koneen rynnäköstä raskaiden miinojen repimällä pellolla. Mutta luutnantti Iljin itse jäi ikuisesti vangiksi siihen 50 asteeseen kuumentuneeseen teräslaatikkoon. Tarkan ballistisen laskelman hinta osoittautui uskomattoman korkeaksi. Joka yö, sulkiessaan silmänsä makuuhuoneen hiljaisuudessa, hän tuntee jälleen kuivilla huulillaan koneöljyn karvaan maun ja kuulee 2 ylikuumentuneen, yhteisteholtaan 110 hevosvoimaisen automoottorin tuskaisen, tukehtuvan karjunnan. Sota ei koskaan lopu virallisten antautumisasiakirjojen allekirjoittamiseen. Sota jatkaa elämäänsä keskeytyksettä niiden ihmisten sisällä, jotka kantoivat sen omilla harteillaan. Se on ikuisesti tuhoutuneiden hermojärjestelmien ja runtelemattomien kohtaloiden raskas, parantumaton kronikka. Muisto muuttuu väistämättä jatkuvaksi, kuluttavaksi sisäiseksi taisteluksi menneisyyden aaveita vastaan. Ajajamekaanikko Kuzmin on kuollut jo kauan sitten, vieden mukanaan hautaan kirskuvien sivukytkimien äänen ja kämmeniin pureutuneiden rautaisten ohjausvipujen syvät arvet. Iljin on jäänyt yksin tämän säälimättömän selviytymisaritmetiikan kanssa. Yhtälö, jonka hän ratkaisi niin loistavasti ja kylmäverisesti taistelukentällä, jätti jälkeensä verisen jäännöksen loputtomien painajaisten muodossa. Ei kauniita sanoja, juhlallisia hymnejä tai julistepaatosta. Vain opettajan harmaa pää, joka on painonut raskaasti puupöydän yllä, ja yön hiljaisuus, joka pään sisällä räjähtää 50 millisten tykin osunoiden korvia huumaavaan jylinään. Ja silti, tässä kivun karussa matematiikassa piilee olemassaolon korkein, kumoamaton merkitys. Zhevin lihamyllyn ytimessä verellä ja hiellä kirjoitettu kaava sanoo selvästi: kylmä, harjoitettu järki kykenee voittamaan väistämättömän kuoleman. Matematiikka, tarkka tiede etäisyyksistä, nopeuksista ja kineettisestä energiasta, oli se voimakas universaali työkalu, joka mahdollisti tuhansien henkien pelastamisen. Neuvostoliittolaisen insinöörin perustiedot ja rautainen, murtumaton tahto osoittautuivat huomattavasti vahvemmiksi kuin paksu Krupp-panssari. Ja tämä karu laki toimii pettämättömästi halki vuosien ja sukupolvien. Jokainen numero, jonka vanha opettaja tänään kirjoittaa liitutaululle, ei ole vain kuiva, abstrakti symboli. Se on salattu, verellä maksettu koko kansakunnan selviytymiskoodi. Se on voiman, kestävyyden ja ammattitaidon viestikapulan suora siirto tuleville sukupolville, jotka rakentavat tulevaisuutta. Niin kauan kuin elää tiukka, vailla illuusioita oleva muisto siitä hirvittävästä hinnasta, jonka ammattilaisten oli maksettava jokaisesta takaisin valatusta metristä ylöskynnettyä peltoa, tämä suojakaava pysyy täysin murtumattomana. Todellinen sankaruus ei ole impulsiivinen sokea uhri. Se on äärimmäisen raskasta, likaista ja veristä työtä, jonka asiansa osaavat ihmiset suorittavat loppuun asti, säälimättä itseään. Ja karu muisto tästä valtavasta miesten työstä, tästä säälimättömästä selviytymisen fysiikasta, elää ikuisesti, ollen kaikkein lujin, läpäisemätön panssarikilpi. Lyhyt iskevä valkoisen liidun kopahdus. Lopullisesti ratkaistu yhtälö. Elämä jatkuu.